Yhtiön miehet tuli vähän mittaan, niin sitä tässä on vajaa, sekkiä vajaa nyt tällainen. Pistäpä muistiin, että vähennetään palkasta. Tässä mennään kyllä 7 senttiä ylitti. Pitää lussaa panna kyllä. Ei niitä lussia panna, mutta jos jää vajaaksi, niin sen vähennetään palkasta. Joo. No, se on vähän harvanlainen se Timo. On vähän turhaan harvanlainen, on kyllä, juu. Pöllikaupalla näitä tehdään. Senttiä vajaa. Ai, ai, ai. Joo, kyllä mä laitan. Video päällä. 9 senttiä vajaa. On hyvä, että tämä on tonttia. Syksyllä jo näitä näreitä kerättiin, hevosmiehet toi sinne joki taka järvi, missä puita talko, koska näin kun oli talvi, ei tiedetty tuleeko 2 viikon päästä on kevät, ja tulvat oli monesti 3 päivää tai 5, riippui kevästä lumimäärästä. Että kaikki nämä näreet oli väännetty, että kun ruvetaan uittaa, niin se oli, mutta kun oli 3 päivää pakkasta, nämä piti suoraan. Tällä ei hevosmiehet vei näitä lehtiöitä sinne vääntöpaikalle, mutta vakituisella uittopaikalla oli noin savusaunat. Oikkisen riihessäkin on näitä näreitä. Riihessä voitiin, tai isolla uittoväylillä oli salvos ja kivikasa ja ritilöitä, niin oli sitä varten näresauna. Joo. Koska nämä jäisiä, niin tarvitsisi veteen. Koska keväthän tän... Tässä nyt on yksi, sehän on 4-5 metriä pitkä. Ei varo lauta, mutta
125. 120 kuntia. Ei vaan se leikkuuteho, miten sen määriteltiin 120. Juus, oli nopea saha leikkuuteho. Kuvitaan, että tunnis, niin ainakin menee. Nimittäin kun puhelinyhtiömiehet oli maantienvarressa ja niiden piti työntää puu poikki. Se oli niin nopea leikkausteolta, että puu meni langoille, kun ei kennyt työntää, kun mä saan. Se on niin nopea. Se oli siihen aikaan nopea. Niin. Tällaisia raittia, missä menee terä edestä, se mulla oli sellainen, mukana. Ei ole mukana. Mutta kotona on. Se on Thank you.